yritetään defaa sitä, mun pitää päästä siilaan jotenkin. Joo. Tuo rokettaa raid baseista. Jep. Me pitää vaan mennä ennen puskee lähelle. Tapoi yhä. Ne on ottanut meiltä yhden externali. Tosta noin. Mä en voi siilaa sitä. Voinpa. Mun pitää koittaa siilaa vaan open core. Mä otan positiivinen, mistä mä jotenkin pystyn hidastamaan niitä hyökkäystä. Tää on puhuttu. Ui helvetti, tää on auki. Meillä on metallit. Täällä. Täytyy alhaakkaan hakea puuta. Vittu, täällä on kaikki ihan paskana. Joo mä näin jossain vittu. Joo. Pääsitkö puskeen lähellä vielä? Mä vaan... Ei oo, No. ei. Olkaa Mut niillä vaan, on ettei turretti pääse. tossa ihan meidän Joo. edessä vittu. Joo. Ei vittu, mä palaan, mä kuolen. Ei saatana. Oi. Vittu mä kuolen. Tai sillä on haikuu. Siellä on ihan sama millään. Joo. Koittaa tulla OC, koittaa puskea OC. Okei. Mä jään OC. Mä oon woodi. Koittaa puskea. Onks Se sä on alhaalla? tosta noin, mihin mä katon. Mihin mä katon. Jäi. Ja, no, tunnostaa. Mä saan siilattua tai... Sun pitää lähteä vittu nopeesti. Joo. Et holdaa vaan. Mä hiilaan nyt. Kenen ei saa päästä lähelle. Katso. Mis vitussa ne on? Ei taas, katso. Täällä hyppii. Hyppiks sä vases? Mä oon shooting kohdassa. Mulla kaatu peli. Älä jaksa. Mulla kaatu peli OC. Vittu, mä voin ampua tosta! Ruukki, mulla kaatu peli. Joo, vittu. Mä oon timerilla, mä spawnaan takaa. Okei, joo. Pääsin tappuun sitä ja tuon rokettiin. Tu. Hetki. Onko se päässyt vieläkään OCC sisään? On, mut mä oon tappanut niitä aika monta sieltä. Kaikki on kuollut tällä hetkellä sisältä. Ai vittu. Mut ne on shootingis, vittu. Jahtaa Okei. mun. Laittomasti. Tai hyppii ne. Jäi. Ei saanut. Nyt on 2 käsiä. 1 jäi. Jekkutei. Jäi. Nice. Oi vittu. Mä jäin jotenkin. Ehkä downi. Joo, downi. Ei. Pari seinää. Tapoin rokettaja. Okei, nice. Klukki vedä sun juttus päälle, et sä näet. Joo, hiljaa nyt. punaista. Timerilla 1. Okei. Jäi. Okei. Ai, MLRssä. Kuoli MLRssä. Joo. Kuoliks sä? En. Verta holdaa. Joo.
porille takaisin pois. Ne pääs OC jotenkin jostain. Oi vittu, no veitä. Oi vittu. Jäi. Eikä. Oi vittu! Lisää, lisää! Siinä on nakke siinä. Vähän aikaa. Yksi jäi, joka oli tulossa takas. Jos pääst siilaan jotenkin. Niin on vittu. Oi vittu! Mä jäi shooting. Me saa jotenkin kliinattua ne nyt. Jäi yksi. Taas siilattu. Me ei saa. 2 jäi. 3 jäi. Mä en tarvii... Me ollaan ihan Yksi vitun jäi. useessa, mä en saa siilattua meiniä. Ei saa. Mä oon saanut vitusti hitmarkkereja. Joo. Mä varo yksi näiden kusui. Hetki. Hui. Taas hitmarkkereja. Through wall. Oi, tossa alhaalla äijä. Missä? Älä mene siihen, Krukki. Mä en saa siilattua siitä. Mä en saa No. Yksi jäi. Vittu, että on tagpeissi, saatana. Joo, ei oo ollut aikaa, mut mun piti... Mä annan isot propsit tästä base designista. No. Se on tässä näin, missä mä oon aloittanut siilaamaan. Yksi ei katolta. Missä se on? Missä se on? Se jossain. Ui! Mä en vaan kuulu tiimiin. No, me ollaan mä spawnaan tuolta. Tapoi vitun monta tohon. Jäi yksi. Pörnö. Siellä on kato. Joo. Se jäi. Sit on yksi. Ihan just. Mä en löydä. Näytettiin turre. Okei. On tos. Jäi Juu, tupla hedu. Täällä yksi turretta. Yksi nakke jäi. Joo, mä ammun. Enää mun tarvii käydä hakemaan lisää HP:tä. Jäi sisältä. Katolta jäi. Jäi toinen katolta. Jäi. M2 kato. Nimeli on kattoholdi enää. Jäi. Katolta töistä. Jäi. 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 One hour later. Ei tämä ole hyvä. Boksissa. Niin nää kaikki kantoon tästä ja pari launcheria. Kyllä mä otan näkyy. Joo. Noin. Let's go. Tommosia Turha läpätys pois. Minkä mä lateen otan? Hei mä pääsin yli. Ota kivimuuri. Näitä tähän kaksi. Tulee jo. Nostakaa. Jäi. Ei
meni. Ajan sitten 53 ja siinä loppuun rakentaa. Se jäi sieltä sit. Juu, ota vaan kaikki. Käydään mennä. Katolla yksi. Niillä ja jäikä. Katolla kaksi. Meidän kitinkään kohtaan. Jäi. Let's go! Antakaa! Miksei heti alussa annettu? Ja vähän korkea. Juntteihin on. No niin! Mistä naatit tulee, tiedätkö? Naadikko ei varmaan oikeutta. Rauhas lieva. Anna mennä. Ammapa foundei jo tarkkaan, niin. Ja nyt vähän säästäväisemmin. Nois, Mutta nois, varmasti nois. foundia. Tippuu. Heitä. Tee Mutta se mitään. on jossain vittu XP. Varmaan. Ei vielä. Ylhäällä on. Ne on varmaan roppipuolella. Joo. Oikea puoli shootingista. Armori. Vielä vähän. Jäi. Tuu tulos. Me hakee. Onko ne compoundissa? Kato. Mulla on 6 se Ei vielä. Okei. Tippua. Ei pääs pihalla täältä. Ivan jo läpi näkyy Ei ihan taas. riitä, me tarvitaan Tää kiertää näköjään aika kaukaa. Mä oon menossa sinne jo. Vai joo, nyt paunatakkisin nappi. Mitä? En tiedä, tää mun tyyppi vaan käveli yhtäkkiä Oi, alas. tippuu! Täytyykö nyt... MLRS. Oi, Lotti. Toi on hyvä juttu. on letteri vitosti. Joka oli... Scrappi. Tähän näin nyt HV, kattokaa. Guys, come here! Pick me up. Hello! Where is your base? I can't help you. Oisko pitänyt heittää? No, toi on riittävän lähellä. MLRS tulee nyt. Paljon oikeesti MVP Saakana, oli. Mä olin just Ei oli ihan ruton hyvä. Astuu alta Nortti. Tää on vihdoin jotain ehjää vaatetta päälle niin sanotusti. Joo, tänne tarvis tuoda sitä luuttia varmaan jonnekin laatikoihin sieltä, et ei ne vaan pääse luuttaille kamoja. Vittu toi hevonikin lähtee. Ota muttiin päältä jostain. Arvi ettei pitää ottaa mitään käytti ormaa. HV-roke teillä se on Ampui ihan pari peliä pois. tekee Ei, damakea. HVt ei auta oikein.
No mä oon ampunut tää yksi roundia ihan Ai niin just saadaan minä. Keskellä on yksi. Jätkät, pitäisikö? Hiljaahan ne Mulla. ennen kuin... Mulla on perfect, mulla on monen. Tulkaa innokkaammin vielä pihalle läpi. Tottu. Se viho. Lähdetään keskellä. Mä tuun nyt luuttaa. Vittu ne voi olla näissä. Heittää uuden. Mä menen kruutti Ammun sinne. Where is Godden? Where is Godden? Mä ammun sinne mihin ne viimeksi lähti. En mä jaksa enää ottaa. Incoming! Incoming! Ihan ok. Tippu luuttiin. Jos mä löydän. Our rockets Yeah. in safe zone. What? What? You don't take any. You don't take any rockets. You don't take any rockets or C4s or explosive from us. All don't our care rockets about we the have loot, a lot man. in safe. We don't care. It was... Okay. It was...